koitin kauheasti tehdä graafista suunnittelua ja totesin, että se ei ole mun laji niin selvästikään. Mutta mennään näillä eteenpäin. Eli tässä lyhyt intro ennen kuin päästetään sitten arvon asiantuntijat keskustelemaan ja esittämään puheenvuoronsa. Eli ITK tulee lokakuun alussa, ollaan nyt, kun korona vähän siirteli näitä meidän aikoja. Me äänestettiin teillä viime joulukuun ITKsta, että pidetäänkö keväällä kaksi vai syksyllä, ja halusitte, että pidetään syksyllä, jää vähän hengähdysaikaa. Ja teemaksi tuli tämmöinen kuin mitä, miten ja missä oppimisen uudet vaatteet. Katsotaan sitten, kuinka nämä teemat näkyy tuolla ITK-konferenssissa ja näissä webinaareissa. Kyllä mä uskon, että näihin vastauksia tulee aika paljon. Joo, eli meillä on 3 päivää, 200 esitystä, niin kun, eli vähän yli 200 esitystä kaiken kaikkiaan 3 päivän aikana. On keskusteluja, erilaisten kokeilujen tuloksia, hienoja käytänteitä, tarinoita siitä, miten kaikki ei mene ihan kohdalleen, mutta ennen kaikkea kohtaamisia, ideoita, innostusta ja yhteistyökumppaneita. Toivotaan, että mahdollisimman moni pääsee mukaan ja osallistumaan, ja toivotaan, että ei tule mitään ylimääräisiä rajoituksia tähän yhteiseen kokoontumiseen. Näillä webinaareilla aloitetaan, eli tänään on ensimmäinen webinaari. Kiitoksia esiintyjille ja läsnäolijoille. Ja sitten mennään viikoittain uusi webinaari aina syyskuun loppuun asti. Pyritään, että se olisi aina tunnin mittaisia, 2-3, ja osa esiintyjistä on vahvistunut, vielä muutamia esiintyjä tuossa on vahvistamatta. Eli tuossa on nuo päivämäärät, eli se on joko tiistai tai keskiviikko. On nämä tapahtumat sitten ja yhtenä torstaina. Tuo 8.9. on YK Literacy Day, ja silloin meillä on spesiaali sitten webinaari tästä literacy-teemasta laaja-alaisesti keskustellaan. Ja ensi viikolla meillä on sitten STEM-asiaa, eli meillä on STEM-asiantuntijoita ja monialaisten opintokokonaisuuksien suunnittelusta ja toteutuksesta tukevaa tarinaa ja kokemuksia ja kirjaakin tarjolla. Eli toivotaan, että asiasta kiinnostuneet löytää sinne perille myöskin. Eli ITK:ssa keskiviikko on perinteisesti tämmöinen workshop ja niin sanottu tutor-päivä, joka on enemmän kuin tutoreille, se on kaikille opettajille, kehittäjille, rehtorille ja päättäjille se, että Digikilta toteuttaa sitä ja opetushallitus osallistuu sen kustannuksiin. Eli siinä ei ole osallistusmaksua. Samaten siellä on 17,5 tai koko päivän ilmaista workshoppia. Eli kannattaa näitä myöskin hyödyntää. Lisäksi on se opetusteknologian näyttely, eli siellä on nyt näyttelytilat on, taitaa olla koko lailla ihan täynnä, Jorma osaa sanoa tarkemmin, mutta siellä on myös keskiviikkona se näyttely 10-17. Jorma, kerrotko myöskin uudesta mobiilipalvelusta Tuurosta vaikka tähän väliin? Yes. Eli ITK-mobiilisovellus on nimeltään Tuudo. Tuudon kehittelemä sovellus, joka on otettu ITK:n käyttöön, ja se toimii, otan tuosta nyt jakoon sitten ihan lyhyesti tuon screenin, oliko se nyt tuossa toi konferenssi. Joo, eli tästä on ohje tuolla ITK-konferenssin verkkosivulla. Siellä info-sarakkeessa, jossa kerrotaan, että miten Tuudon saa käyttöön. Tuolla ensinnäkin sen saa ladattua näistä omista verkkokaupoista, mistä appeja muutenkin ladataan. Ja sitten se vaan ladataan tänne. Ja sitten kun siinä tulee pitkä liuta ensimmäisellä käyttökerralla näitä oppilaitoksia, niin haetaan sen niiden tilalle sitten. ITK ei näy siinä, niin se pitää hakea sitten erikseen tällä risuaita ITK2022 nimellä, niin sitten se tulee esiin ja avataan se, ja se on siinä. Mä lopetan tämän jakamisen ja mä näytän lyhyesti sitten, miltä se Tuudo näyttää. Kännykässä. Eli se on tässä mulla nyt kännykässä auki päänäyttö ja tässä nyt sitä vetää vähän alemmaksi. Eli mistä täällä nyt löytyy se valikko. Tämä sivusto on tässä nyt
kertoo tämän informaation, että webinaarit alkaa, mutta täältä mä etsin sitä ohjelmaa. Mutta joka tapauksessa tässä on sitten valikko täällä vasemmassa reunassa, joka ei nyt tässä näkymässä, niin jostain syystä näköjään näy, mä en saa kännykästä siirrettyä sitä tänne, niin sieltä sitten valitaan ohjelma, mennään katsomaan sen kautta ohjelmaa, ja sitten jos halutaan katsoa näyttelystände, ja mennään näyttelyasettajat sivulle, ja valitaan sieltä se, ketä halutaan katsoa, ja sitten sieltä standin numerosta, samaten kuin ITK-luentojen luentosalin nimestä, klikkaamalla karttasovellus opastaa sitten pöydän tarkkuudella suurin piirtein siellä aulangolla sitten oikeaan paikkaan. Että tämä on se pääsisältö. Plus sitten, että sinne saadaan paljon ylimääräistä materiaalia mahtumaan tähän kokonaisuuteen sitten ihan näiden normaalien verkkosivujen lisäksi. Mä olen tarjonnut näyttelijä asettajille sitä, että he voivat sinne lisätä tietoiskujaan sitten vielä sen mukaan, kun katsovat tarpeelliseksi. Niin se edelleen parantaisi tätä informaatiota, mitä ihmiset on kyselleet. Tämä oli kai se minuutti. No niin, se oli hyvä. Kiitoksia. Joo, kannattaa tutustua tuohon Tuudoon tosiaan ja ottaa sitä käyttöön, niin voitte sitten hyödyntää sitä mobiilisovellusta ja myöskin siellä paikan päällä pystyy katsomaan vaikka, että missä eri esitykset on, ja Tuudo opastaa myöskin sinne paikan päälle sitten. ITK:sta vielä lopuksi vaan torstai ja perjantai on perinteiset konferenssipäivät ja siellä on myöskin tietenkin tämä opetusteknologianäyttely ja torstai-illassa siinä ITK:n juhlaillassa niin on kuulemma Suomen paras bilebändi sitten paikalla, että joka sellaisesta tykkää, niin kannattaa sitten ehkä sekin huomioida. Joo, näyttelystä kun sanot, niin siellä käytännössä kaikki paikat on varattu ja että ihan muutama huonetila on enää vapaana, että kyllä sinne hyvin väkeä tulee paikalle, että ja hyvin monipuolista näyttelyrekvisiittaa on, että kannattaa tulla. Hyvä. Näillä pienillä avaussanoilla tässä näin ja muutama uusikin asia tuli siinä esille, niin lähdetään liikkeelle webinaareissa ja